kautta kehän otin haltuun. Menin ohi, vedin pommin, peli ohi. Mä vaan teen ja teen ja teen ja teen ja meen ja meen ja meen ja meen. Katteen mun miehen vaan toista tapaa, kirjoitan vuodessa värssyjä toista sataa. Kysyn voittajana, koita samaa, nyt ois tonttiin tarvitaan hoitaja vaan. Joku pitää ottaa askel eteen, et jengi huomaa, et taas ne tekee sen. Pitää hiphopin mukaan valtavirras, kadulla kuvelemassa kainapilla. Isoja juttuja, massiivi halu kuulla biisejä uusia. Syvällä pelissä ollaan oltu jo vuosia. Me tuodaan tänne tyttöjä kuumiin. Kanaria liittyy kaivoksella niin syvään nää jyllää Kanariat kaivoksella. Voit arvostaa tai arvostella, mä tuun varmistaa et se on elää. Vuodesta vuoteen, tuoretta tuoteen, aamulla tikkana huomitas vuoteen. Nousee vääntää töitä, ketkä viime vuosinakin söitää. Ei se häviä, ei enää hätää tää, nolla jalkajarru, ei se väliä cheek. Mä teen heittereille se helpoks, eiks niin ne varmaan kyllästyy feissiin. Liian aikas, se vasta alkaa sit kun Fintelligens palaa soita prankkarit. Aja puuttuu taas, ela pysyy ja on syvällä pelissä.com. Isoja juttuja, massiivi halu